Maaseudun kehittäminen luo edellytyksiä elää hyvää elämää kaikkialla Suomessa. Maaseudun voimavarat piilevät siellä asuvissa ihmisissä ja monialaisissa osaajissa. Keski-Suomessa nämä osaajat ovat mukana maaseudun kehittämistyössä paikallisten maaseudun kehittämisyhdistysten eli LEADER-ryhmien kautta. LEADER-toiminta kannustaa maaseudun asukkaita kehittämään omaa kotiseutuaan, lisäämään sen viihtyisyyttä ja luomaan uusia työpaikkoja ja yrityksiä. LEADER-ryhmien tuella moni maaseudun mikroyritys ja yhteisö on saanut apua toimintansa kehittämiseen ja pitänyt omalta osaltaan maaseutua elävänä. Tukea voidaan hakea sekä yritysten että yhteisöjen kehittämiseen ja investointeihin kustakin LEADER-ryhmästä. Hankkeilla on muun muassa rakennettu ja kunnostettu yhteisiä tiloja, parannettu kylämaisemaa, tallennettu erilaista perinnetietoa, kehitetty toimintaa lapsille ja nuorille sekä suunniteltu ja rakennettu luontoreittejä. Kylien ja tapahtumien markkinointia ja tiedotusta on myös toteutettu erilaisin hankkein. EU:ssa LEADER-ryhmiä on 2100, Suomessa 56 ja Keski-Suomessa 4. LEADER-ryhmät Keski-Suomessa ovat Jyväsriihi, Maaseutukehitys, Vesuriryhmä ja Maaseudun kehittämisyhdistys Viisari. LEADER-ryhmien toiminta on hyvin joustavaa ja tuenhakijaa voidaan tavata myös hänen omissa tiloissaan. LEADER-toiminta perustuu aina paikalliseen kehittämistarpeeseen. Kehittämistä tehdään yhteistyössä alueen asukkaiden, yhteisöjen ja julkisten tahojen kanssa. Oman alueensa kehittämisen lisäksi LEADER-ryhmät tekevät yhteistyötä muiden ryhmien kanssa Suomessa ja Euroopassa. Yleishyödyllistä investointitukea on usein käytetty kokoontumis- ja harrastuspaikkojen kunnostukseen, niin kuin Jämsässä. Tämä on hyvin perinteikäs mäkihyppypaikka tässä Jämsänkoskella. Meillä on täällä hienot neljä hyppyrimäkiä tällä hetkellä. Taustalla näkyvää meidän nykyinen iso mäki. Siellä on käytössä tämmöiset peltiladut, jossa on sitten kastelujärjestelmä rakennettu pienillä suuttimilla. Vettä sumutetaan jatkuvasti sille ladulle ja siten se luistaa lähes yhtä hyvin kuin talvella tämmöiset jäädytetyt tai lumiladut. Ja toinen puoli sitä hanketta on selkeästi noiden alamäkien muovittaminen ja vielä tämä loppuliukukin pitää olla mietitty. Että näitä on touhuttu ja talkoo tunteja on kertynyt valtava määrä. Missään tapauksessa tämmöinen pieni urheiluseura ei olisi päässyt tämmöistä hanketta toteuttaa. Että ihan ainutlaatuinen tilaisuus oli meillä. Hyvän avun sain tuolta paikallisesta vesuriryhmästä, joka hallinnoi näitä LEADER-hankkeita täällä. Ja sieltä tuli hyvät neuvot ja niiden neuvojen pohjalta niin ei se erikoisen vaativa asia ollut missään tapauksessa. Että ei sen takia ei kannata hyvää hankeideaa jättää toteuttamatta, että se hakeminen olisi liian vaikeaa. Yleishyödyllistä kehittämistukea käytetään yhteisöjen toiminnan kehittämiseen, kuten Pulmia polvesta polveen -hanke on tehnyt. Hankkeen yhtenä toimintamuotona on pulmapelituokioiden järjestäminen senioreiden päiväkeskustoiminnassa, ja tätä on tehty eri kuntien alueella. Tässä on semmoinen, että tässä on kaksi kuulaa, ja ne pitäisi saada, tuolla on kato tuommoinen syvennys. On järjestetty erilaisia pulmailutapahtumia, ostettu pulmapelejä, pulmakirjallisuutta. Pulmapelejä voi löytää täältä Karstulasta eri paikoista, terveysaseman odotustilassa. Kirjastosta voi lainata pulmia. Hyvä yritys. No nyt se lähti. Pulmapelit on saanut tämän hankkeen myötä uusia ystäviä kaikista ikäluokista. Ja viime kesäinen pulmapäivät houkutti kävijöitä pääkaupunkiseudulta saakka. Ihan hyvältä näyttää. Ja hankkeella on tämmöinen oma nimikkopulma, tämmöinen napinläpipulma, joka on itse asiassa kehitelty jo 1900-luvun alussa, että moni ihminen on tämän kanssa ollut kirjaimellisesti pulassa. Yritystukea on myönnetty maaseudun tuotanto-
ja palveluyrityksille sekä esimerkiksi maatilojen sivuelinkeinojen kehittämiseen tai lisäämiseen. Käynnistystukea voi hakea ensimmäisen työntekijän palkkaamiseen, kuten Sisä-Suomen Kylmälaite Oy on tehnyt. Yritys on perustettu vuonna 2005 kylmälaitteita asentamaan. Kaikkia kylmälaitteita, missä kylmäainetta on. Alussa tein yksin, niin kauan jaksoin tehdä. Ja alkoi työtilanne olemaan niin iso, että oli pakko ruveta keksiä muita ratkaisuja. Et yksin ei enää jaksanut eikä pystynyt palvelemaan kaikkia asiakkaita. Jyväskylän palkkatuki auttoi alkuun, että pystyttiin palkkaamaan toinen työntekijä siihen omaan työpanoksen rinnalle. Niin sillä päästiin hyvin alkuun. Tällä hetkellä yrityksessä on 4 henkilöä. Työllistyy kaikki siinä ja ollaan saatu pidettyä asiakkaat tyytyväisenä ja pystytty toimittaa tavarat heidän ehdoilla ja heidän aikataulujen mukaan niin on ollut aina vähän etulyöntiasemassa sen suhteen. Yritysten investointitukea on myönnetty esimerkiksi kone- ja laitehankintoihin sekä toimitilojen kunnostamiseen. Kehittämistukea voidaan myöntää yrityksen toiminnan kehittämiseen, asiantuntija-apuun ja koulutukseen. Design Pylsy on hyödyntänyt näitä molempia tukimuotoja. Kankaan painanta on se, niin kuin se pääasia, mutta valmistan kotimaisia tekstiilejä niin kuin sisustukseen ja asusteisiin. Ja koulu on LEADER-rahoituksella saneerattu. Rahaa on käytetty kyllä ihan puutavaraa ja rakennustavaroihin ja ihan lattialankuista maaleihin asti on. Työhön liittyen niin nämä painouunin ja karusellin ja tämmöisten tavaroiden hankintaa ja tietokoneeseen on haettu. No, maaseudun yrittämisessä on mun mielestä, siinä on paljon hyvää, mutta siinä on paljon haasteitakin, että tietoliikenneverkosto, että se toimii. Maantieverkosto on myös sellainen, että kiitolinjat pääsee perille ja että matkahuollot ja postit pitää olla kunnossa. Toisaalta täällä on edullisia, hyviä, isoja tiloja ja rakennuksia. Ja sitten tästä meidän paikasta ainakin on tullut sellainen niin kuin käyntikohde, että tänne tuodaan nämä kesävieraat, niin joutsalaiset kuin kesäasukkaatkin tuo vieraansa. Tyytyväinen asiakas palaa. Niin. LEADER-toiminta antaa alueen toimijoille mahdollisuuden tarttua itse toimeen oman ideansa toteuttamiseksi. Samalla se lisää asukkaiden aktiivisuutta, edistää toimijoiden yhteistyötä ja luo me henkeä. Yhteisen tekemisen ja talkoiden myötä tehdään asioita itselle ja omaan käyttöön, oman elinympäristön hyväksi. Hyvän elämän perusedellytyksenä on se, että oma elinympäristö koetaan mielekkääksi ja viihtyisäksi. Juuri tähän pyritään vaikuttamaan LEADER-toiminnalla.